Mitä sä oikein selität? OJ ei ole meidän poika. Mitä jos sä nukkuisit pienet päikkärit? Sä oot varmaan väsynyt, kun sä oot ollut yön pois kotoa ja sä puhut ihan sekavia. Hei. Et sä kuulu, mitä mä sanoin. Ossi Junior Puolakka ei ole meidän poika, vaan Isabellan ja Sebastianin. Ei. Kulta, ei. Alexander oli niiden lapsi. Synnytyslaitoksella tapahtui sekaannus. Sebastianin ja Isabellan poika päätyi meille. Ja meidän lapsi niille. Sehän tarkoittaisi, että... Sehän tarkoittaisi, että meidän lapsi on kuollut. Anna anteeksi. Mä en pystynyt elämään sen kanssa. Ei. Sä et voi olla tosissasi. Mä en valehtelisi sulle tällaisesta asiasta. Severilla oli tuo takki sinä päivänä, kun se hävisi. Ihan karseeta. Miksi Severi se olisi ollut täällä? Missä Paulasta oikein on? Mennään sisälle katsomaan, mitä sieltä löytyy. Se on kyllä ihan hyvä, että jätkä lähti messiin. No eihän tästä tule mitään tällaisilla vehkeillä. No ei kai, kun sä et hengitä rauhallisesti. Ota tiisisti nyt. Turpa kiinni. No niin, tänne nyt! Hei, siis en mä ymmärrä sua. Mitä sä siinä oikein röhiset? Ei, Lasse! Lasse! Herätys nyt on tilanne päällä. Meikäläinen ei nouse mihinkään tästä ilman kunnon aamiaista eteloimentavaa. Tuolla sohvan takana on sulle pekonia ja paista kuin vielä munan kylkiä. Ei saata. Pidä se Helikko kaukana musta. Ollaanko me tehty jotain? No ei ainakaan sitä. Komppaniassa herätys! Hei, nouskaa ylös siitä. Piiriskeet ne on ohi ja mukavaa, kun tuo lemmikkikin pääsi mukaan. Ai sinä vai? Jos sä tuota palleroa tarkoitat, niin se ei ole kyllä meijä. No ehkä Liisa on hankkinut teille kotieläimen. Neidit varmaan ymmärtää, että meillä on nyt tässä pikkasen kiireitä. Me voidaan jäädä auttamaan siivouksessa. Ei missään tapauksessa, ei. No, kai sä nyt mulle nimarin kuitenkin kirjoitat. No, ja nyt. Heippa hei. Mä rakastin OJ:tä niin paljon. Niin kuin sinäkin. Mä luulin, että mä pystyisin unohtamaan totuuden. Mut sit Jenni palasi. Ja sä pidit salaisuuden tähän hetken asti. Mä mielestä, että koko perheessä. Mä en tiennyt, mitä mä olisin tehnyt. Mä tunsin sellaista syyllisyyttä. Ja mä halusin teille pelkkää hyvää. Pelkkää hyvää. Tajuatko sä yhtään, mitä tää merkitsee? Tuolta pieneltä, viattomalta lapselta viedään koti ja vanhemmat. Ossi, anna mulle anteeksi.
Kuinka sä kehtaat? Mä en halua enää nähdä sua. Häivy. Häivy! Ja kattokaa, mitä mä löysin. No Severi piirtämä. Nyt se on ainakin ihan varma, että se on ollut täällä. Mä tiesin, että se pikkujätkä osaa pitää puolensa. Sillä on varmaan ollut ihan hirveä ikävää. No niin. Anni ja Aaro. Just niin kuin Lasse pelkäskin. Ne pitää Severi täällä jossain vankina. Mut missä Paula on? Ja miten se on muka päässyt näiden jäljiltä? Ja kuinka kauan se on tiennyt Hei, koko... on hiljaa. Kuuletteko te? Ei hemmettiin, mä oon sen mun puhelimen survonut. Ei voit sä soittaa siihen. Kyllä se hälyttää, mutta ei ainakaan tässä odotteessa. Kuules kaveri, jos sä oot vetänyt sen kitosees, niin mä rupeen terottaa mun veitseni. No sen hommansa sä oot kyllä tehdä ihan itse. Koska mun pitää alkaa tiskata ja siivota täällä. Kihlasormus. Se on hävinnyt. Tää ei voi olla totta. Liisa on tarpeeksi ympääntynyt muuhun muutenkin. Se ei anna mulle tätä koskaan anteeksi. Kuule tyyppi, mun on ihan pakko tehdä sulle ruumiin tarkastus. Ei täällä ole mitään. Mut täällä tyypillä on nimi Sissi. Sissi. No sehän on ihan mukava nimi. Ihan miten vaan, muuta tietoja sillä ei oo. Ei. Moi Sissi Raukka. Sä täällä olla tästä kaikesta yhtä sekaisin niin kuin mekin. Possu. Sano, possu. Possu. Mun poika. Sä oot ihan mun näköinenkin. Possu. Et se voi olla kenenkään muun lapsi kuin mun ja Cindy. Äiti vaan höpöttää. Se sanoo, että mulla ei ole kallasta. Että se on kuollut. Kulta pieni. Sä oot mulle tärkeintä maailmassa. No niin, kato sitä. Katsotaanko kirjaa? Apua! Tulkaa apuun! Täällä alhaalla! Kuuleeko kukaan? Ai, tännekö mä mätänen? Severi! Oot sä siellä? Luojan
Jumalan kiitos. Anni, missä Severi on? Kun mä en tarkalleen tiedä. Mitä täällä on tapahtunut?